Eli jos teitä kiinnostaa osallistua 4000 V-Bucksin kivioveihin, niin teidän pitää tilata kanava, kommentoida teidän IG-nimi ja joo, tää loppukoma 25 000 tilaajaa. Okei, eli Fortnite on tullut uusi päivitys. Tänään tulee tää Drift War Day, ja mä veikkaan, että nää on ihan täys. Koska kaikki itemit, mitä Epic Games lisää, on aivan... mun päätä hakataan batteria samalla, kun mä teen itemeitä Fortnite, Turpakisat vai joku random spurgu, joka tuli tänne meidän yhteen. Okay, please Epic Games, mä rakastan teitä. Älkää ottakaa mun support creator koodi realmakako pois. Ja te menette käyttää sitä, koska... en mä tiedä. Nopea pikku editti, niin mun mikki jotenkin tässä videossa kusas. Mä oon pahoillani, että mun ääni kuulostaa aika hirveältä, mutta joo. Mä tulen! Mitä nää? Ei! Mä oon tosi mies, mä menen vaan Dumbo. Mitä sä haluis ystä? I'm fast as fuck, boy! Hän oli tänne sieltä! Sieltä! Hyvä! Ei näin, hittas! Kattokaa Spider-Man skille. Jos tää osais tarttua siihen puuun. Simo! Simo! Simo voitti! Simo! Nää koittaa tappaa mua! Враг сзади по левому флангу! You like some sex, you jefo? Тогда я не катаю видео, але...